Sykessä tutkitaan paljon mikroleviä, eli vapaasti planktonissa kelluvia leviä. Ja yksi tutkintalinja on niiden käyttö energiatuotannossa, koska ne tarjoaa mahdollisuuden tuottaa hyvinkin nopeasti kasvavaa biomassaa, jota voidaan käyttää esimerkiksi liikennepolttonesteiden tuotantoon. Meidän tutkimukset keskittyy ennen kaikkea tällaisen niin kuin tuotantomenetelmän perusteiden tutkimukseen, joiden perusteella pystytään tekemään tällaisia skenaarioita, millaisissa oloissa mikrolevät vois olla kilpailukykyisiä energiatuottajia. Näissä energiatutkimuksissa me keskitytään nimenomaan siihen, että miten pohjoisista oloista eristetyt levät pystyisivät mahdollisesti tuottamaan bioenergiaa tehokkaasti, koska tähän asti on ollut sellainen käsitys, että tämä on teoriassa mahdollista vain tropiikissa, jossa on lämpötilat 25-30 astetta ja aurinko paistaa koko ajan. Ja on oletettu, että pohjoisemmissa oloissa tämä ei ole mahdollista. Me ei ole uskottu tähän ja ollaan tehty kokeellisia tutkimuksia Itämerestä eristetyillä levillä ja havaittu melko mielenkiintoisia asioita tämän asian suhteen. Tässä kuvassa on nyt kaksi Itämerestä eristettyä lajia. Ja vasemmanpuoleinen erityisesti on hyvinkin kylmissä oloissa kasvava laji. Ja nämä väriskaala osoittaa, että mitä punaisempi, niin sen nopeammin se kasvaa. Ja X-akselilla on lämpötila noin 3 asteesta yli 20 asteeseen ja pystyakselilla, Y-akselilla on vuorostaan auringonsäteily tai valomäärä. Ja nähdään, että näiden lajien tuotantohuippu on erittäin kylmissä vesissä ja suhteellisen pienissä auringonvalomäärissä. Ja tällöin niiden kasvunopeudet on täysin kilpailukykyisiä trooppisten levien kanssa saaduilla tuloksilla. Eli tämä tarkoittaa sitä, että mikrolevien käyttö energiantuotannossa on mahdollista huomattavasti suuremmalla osalla maapalloa kuin tähän asti on ollut käsitys. On erittäin tärkeää maailmanlaajuisesti, että pystytään tuottamaan uusiutuvia polttoainelähteitä fossiilisten sijaan. Ja silloin kysymys on siitä, että täytyy löytää kasvibiomassaa, jota voidaan tuottaa nopeasti ja tehokkaasti. Tällä hetkellä sitä tuotetaan pelloilla, metsissä, mutta mikrolevät tarjoaa yhden vaihtoehdon, jolla on huomattavia etuja. Ja mikäli pystytään ratkaisemaan lähivuosien tutkimuksessa ennen kaikkea sadonkorjuuseen liittyvät asiat, miten nämä mikroskooppiset levät saadaan pois sieltä vedestä ilman, että siihen joudutaan käyttää paljon energiaa, niin mä uskon, että mikrolevien käytöllä tulee seuraavien 5-15 vuoden säteellä olen hyvinkin suuri merkitys hiilineutraalin energiatuotannossa.